ollaan mun avopuoliso Ullan kanssa menossa ystävän synttäreitä viettää. Tosi hauska nähdä kaikkia. Mut mä oon ajatellut, että mä en dokaan, niin. Skol. Vittu. Otetaan se Esso. Jos me vedetään toi, niin me ei nukuta koko yön. Pääsee vähemmällä. Vai ottaa rengin ja maksaa palkan. Siellä on eksä, Mitsi. Mut meillä on Ullankaan oma juttu ja Mitsi on naimisissa. Veronica told me you're an amazing writer. He's writing right now. Yeah? Our children's book. Oh. We have complete trust in Johanna's writing in the publishing house. He's a brilliant writer. No niin. Sä oot myös Finlandia ehdokas, vittu. Niin on. En mä siitä ole silleen huolissaan, mutta